on aika ratkaiseva merkitys. Joo, ne vähän kaitaa. Ja mä niin tykkään tuossa renkaan. Alapäin nuorisoseura tarjoaa meille tosi hyvät harjoitustilat ja puitteet. Jäseniä me halutaan lisää. Jos haluaa tulla kokeilemaan, niin sekin onnistuu. Kerholla on auto, millä voi ajaa. Ja ensimmäiset kerrat on ilmaisia. Radio-ohjattava pääsee edullisesti mukaan esimerkiksi tällaisella minikalustolla. Auton ostohinta pyörii siinä 200 euron luokkaa ja lisäksi sinne tarvitaan erilaisia laitteistoja. Autoa ohjataan tällaisella rattiohjaamella. Mä